vaarallinen vankki vapaana ja selvittämätön henkirikos käsissä. Yritetään nyt pysyä asiassa. Vaimoni Annika. Kyseessä on hänen uskottomuutensa. Haluan tuomioon hän pois Suomesta. Lopo on vaan pikkutekijä. Mulla on semmoinen vahva epäilys, että sä oot jotenkin sekaantunut huumebisneksen rahoittamisen. Sä et ole jäänyt kiinni. Sä oot mielenvikainen! Ota iisisti tänään. Pahoin poikii liikenteessä. Mä luin, että yksityisetsiviä vaan vanhoissa elokuvissa. On niitä ihan uusissa.